Kanssa. Olisiko teillä mitään kommenttia heittää tähän väliin, kun te kokkaatte? No ei, tässä on se kummempia. Hyppää järveen. Mitä te kokkaatte? Kiilosmakkara. Joo. Tällaista. Onks tuo nyt niinku hyvää? En mä tiedä. Näytäs vielä sitä pakettia, otetaan lähikuva. Häh? Näytäs vielä sitä pakettia, otetaan lähikuva. Jeps, kiitos. Onks teillä antaa niinku ohjeita ton grillauksen suhteen? Oo, käännyttää rillit tänne makkarat sisään. Tää olikin sitten ensimmäinen jakso uudesta kokkisäädästä Tuomo ja Juho. No. Loppuja meistä osa takkaa. Tää on ainut mitä me osaa. Jatkoa tulee seuraamaan. Onko sulla Tuomo ja Juho niinku vielä jotain niinku lopuksi sanomista tälleen grilli-illan päätteeksi? Johannes, onko stringit jalassa? Ei. No haista sitten paska. Tuomo, mitäs sulla? No, kuule. Vähän on ilma voi ollut ja ilma ja pidätellä. Tänään koulussa haisi vähän pahalle. Ei muuta. Vähän. Tänään on isoinen lintullinen asti. Joo. Isompi. Mä sain myytyä jotain. Mä muistan enää. Joo. Jotain sellaista. Noin. Kerro Juho vielä sinäkin vielä viimeinen loppukommentti. Mä kusin housuun. Noin, hieno homma. Päpäs passi.